Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Et voi olla tosissas. Voi saakeli tätä elämää! Karvanen. Kari. Persuksi. No, sanotaanko nyt näin, että... Paketti hiivaa. Paskaa. Persuksi. Tyttö, nyt hiljaa. No, tämähän oli vasta alkulämmittelyä. Koita nyt rauhoittua! Alaikäinen tulee makuuhuoneeseen. Mitä? No ei kai. Niin. Petihommat pelittää. Niin. Mä rakastan sua. Koko rahalla. Ettes yhtään häpeä. Mitä? Sä ootkin fiksu tyttö. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. Kyllä. Homo. Sattuuhan sitä paremmissakin piireissä. Anteeksi, rouva. Haluut sä turpaas?